Terve, olen Petteri Heikkinen. Pyrin eduskuntaan kevään 2019 eduskuntavaaleissa Savo-Karjalan vaalipiiristä. Olen 4 lapsen isä, joista 2 on kouluiässä. Koulutukseltani olen rakennusinsinööri, työskentelen omassa yrityksessäni, joka tarjoaa rakennussuunnittelua ja valvontaa. Mutta hei, ulkona paistaa aurinko. Nyt riitti toimistossa örvöttäminen. Lähdetään luontoon. Hyvä on hiihtäjän hiihdellä, kun hanki on hohtava alla, kun taivas kirkasna kaareutuu. Me suomalaiset, sinä ja minä, olemme siinäkin mielessä todella onnellisessa asemassa, että meillä on 4 upeaa erilaista vuodenaikaa. Minä haluan olla vaikuttamassa siihen, että näin on myös jatkossa. Näytä luontosi, äänestä.